Hyvää päivää, Janne Myllyoja. Hyvää päivää, good afternoon. Viralliset oikeat numerot arvotaan tässä, eli GoPron teippaaminen Color Mayhem Super Tapella. Olemme suorittaneet ensimmäisen sapsuuna muodostuspalan. Niin. Tarkkaa homma. Tule hyvä kakku, älä tule paha kakku. Joko se on valmis? Nyt. Tämän täydellisemmäksi ei voi enää elämä muuttua. GoPro voi, mutta elämä ei. Eli tämmönen tehtiin Uberilla. Hyvin loppupeleissä helppo. Tekee vain näitä tasaisia pintoja aina. Kerralla yksi pala. Ja se meni varmaan pikkuarkista aika helposti. Tästä on tehty jo kännykkää ja aurinkolaseihin. Tästä on tehty kaikki GoPro. Euroopan GoPro-teipat tällä yhdellä pienellä palalla. Näin paljon vielä jäljellä. Eli tällä lähdetään sitten Aasian GoProita teippaan tällä lopulla. Niitä saa Motonetista ja meidän nettikaupasta 9 euroa. Kyllä. Kiitos, hei. Kiitos, hei.